ollaan parhaiten, mutta erittäin hyvin myöskin Tampereen pyrittöön. Kulomaisella radalla on erinomainen vaihto Tampereella. Samoin Helsingfors IFK vaihtaa hienosti. Vaihdossa ei juuri eroa Turkassa, menee tuollainen vaihto. Molemmilla joukkoilla edelleen erittäin hyvin selkeä kärki. Kaksi luo Helsingfors IFK Tampereen pyrittöön. Ja sama tilanne kuin tuossa ensimmäisessä erässä, että ollaan ottaa vähän herää jo. Silmällä pitää tuota Vilaria Tampereen ruoa ykköseksi Helsingfors IFK. Ja kolmantena tästä erästä jatkoa oli hienosti Seinäjoen seutu urheilijat.